bändi purkkiin kuin Riot City Electric Elite. Jos voi ottaa jotain, villilevy, huippuluokan 80-luvun retrometallin toimijalevy, Electric Elite näkee heidän jatkavan sillä 2009 jäivät. Burn of the Night oli se levy. Semmoisen vanhaa metallia, joka on käännetty, perataan vaikka Against Steel tai Riot tai Hellstar, eli tämä on sen tyylistä. Tämä on klassinen metallin sellainen NVPO-tyylinen bobber-metalli. Cale Sable luopui kyllä siitä laulutehtävistä, mutta soittaa kitaraa kyllä. Uusi laulaja. Jordan Jacobson vakituinen laulaja nykyään. Tämä on semmoista NVPOH-metallien. Eli tuommoista tyyliä on 80-luvun metallia. Eli sanotaan joku Iron Maiden. Voisi sanoa, että ei, että Jaguar on vähän samanlainen kuin pohjistus jollekin amerikkalaiselle power-metallille vuodelle 87. Niin kuin Thunder Steel aikakauden Riot teki, eikä katso taaksepäin, niin kerää semmoista riffiä, semmoista villit riffit ja erittäin harmoninen ja tasettava ääni. Jordan Jacobs laulaa kyllä saakelin hyvällä äänellä, eli se on suunniteltu ihan tähän tämän tyyliseen musiikkiin. Mutta sitten niin kuin Cale Sabihin verrattuna on niin kuin korkea rekisteri on paljon parempi. Kitarat ovat kiihkeitä ja aggressiivisia ja kaikki toimii kuin pommi. On ilo sulautua tällaisiin kappaleihin, esimerkiksi Pain of the Start, Monter Energy, testosteroni ja energiaa täynnä oleva biisi. Eli hyvin vahvaa ja tulista meininkiä. Tyrant jäähyttää sitten asioita aivan mahtavan keskitempoisen marssin eeppisiin suuntauksiin. Mutta jotkut parhaista hetkistä on ehkä sitten biisissä Return of Force. Semmoinen iloinen yhdistelmä NWOPM-tyylistä riffausta, joka on nostettu ihan Angel Steel-tasolle. Ja sitten lähestyy niin kuin aivan Iron Maiden meininkiä. Et voi olla kyllä kuultamatta ja tuntematta tässä sellaista tyyliä. Sitten Lucky Diamond on helvetin hyvillä riffeillä lähtevä ja biisi. Ensimmäistä, että laulajan ääni on jotain ihan helvetin semmosia hyvää ääntä. No sitten Ghost and Reality on todella hyvä kappale, täynnä koukkuja, veitsenterävää riffausta, mutta se kestää ehkä liian kauan. Sitten Closer Sever taas on myös varsin hyvä, viihdyttävä, mutta lähes 10 minuutin biisi tuntuu ehkä vähän liian pitkiltä. Ja sitten niin kuin ajatellaan, niin kokonaisuudessaan niin Electric Eliten 45 minuutin pituus on ehkä melkein ihanteellinen, mutta albumin semmoinen tunnekylläisyys tulee tässä. Ja sitten niinku Kelsevi ja Roland Seimerin koottavat ja sitten niinku poistettavat riffejä ja harmonit, joissa tappavia sooloja, mutta siis niinku erittäin loistava levy.
sanottaisiko näin, että vanhan loistavan musiikin Rio Citylle voi sanoa, että on isot saappaat ja teräskärjessä on sinun kuuntelijan nimesi. Ihan minullekin tuntuu, että tämä todellakin toimii. Tulta ja tappuraa tämä levy on, eli tämä levy saa 4/5. Kyllä. Pidän kyllä tästä albumista. Oli kyllä todella mielenkiintoinen kuunneltava. Suosittelen lämpimästi. Eli Riot City ja I the Jaguar 4/5.